yhtään mitään, mutta tuota, sitten tämä elokuun suuri mielenosoitus, jossa olin mukana, niin virkisti minua niin paljon ajattelin, että kyllä minun täytyy vielä jotakin yli. Tässä nyt sitten yritetään. Niin tässä esityksessä tosiaan kytketään yhteen rauhanliikkeen ja joukkovoiman ja ilmastopolitiikan kysymykset tavalla, jota tuota, minun mielestä olisi pitänyt paljon enemmän kytkeä, ja samalla mä arvostelen voimakkaasti harjoitettua ilmastopolitiikkaa. Ja tämän esityksen keskeinen sisältö onkin, että käsitellään ensisijaisesti sotien, asevarustelun ja hillittömän kulutuksen vaikutuksia ilmastonmuutokseen ja osoitetaan, että niillä on valtavan suuri merkitys ja vaaditaan niiden huomioon ottamista. Nimittäin nehän eivät sisälly mihinkään kansainvälisiin sopimuksiin, eivät mihinkään neuvotteluihin, niitä ei mitenkään kontrolloida sotien ja asevarustelunkaan aiheuttamia kasvihuonekaasupäästöjä ja muita vaikutuksia, vaikka, niin kuin tässä nähdään, ne ovat valtavan suuret. Ja sitten tämä joukkovoimanäkökulma tulee sillä tavalla, että tässä tarkastellaan myöskin Suomen politiikkaa tämän aiheen tiimoilta, erityisesti tämän nykyisen hallituksen toimenpiteitä. Niin me olemme kaikki nähneet, että ilmastonmuutoksen torjunta kansainvälisesti ei etene, etenkään merkittävästi ainakaan. Ja tosin aina tämä tästä, niin kuin nyt Pariisin kokous nousee, jos valtavat odotukset nostetaan etukäteen, että nyt tapahtuu ratkaisevia askeleita. Mutta mä en usko, että niitä tapahtuu myöskään Pariisissa. Ja tätä minun epäilyä vahvistaa se, että alun alkaenkin on ollut suuri joukko maita, jotka omista itsekkäistä näkökohdistaan ovat jarruttaneet tätä hommaa. USA ja öljyntuottajamaat, nimenomaan öljyn tuotannon ja tällaisten näkökulmien kannalta, vaikka tämä jarrutus nyt on heikentynyt. Mutta myöskin kaikki muut maat suurin piirtein suhtautuvat hyvin itsekkäästi tähän asiaan. Ja nykypäivänä ennen kaikkea itsekkäästi liike-elämän bisneksen kannalta. Että kyllä ilmastonmuutos ja sen torjunta kelpaa verukkeeksi, kun tuota yritetään tätä niin sanottua cleantechia viedä eteenpäin. Ja jos vähänkään näyttää siltä, että joku cleantech-juttu voidaan markkinoida käyttämällä tätä joko aivan oikein syynä tai osittain tekosyynä, niin silloin kyllä ollaan hyvin aktiivisesti liikkeellä. Mutta minä, kun tullaan tähän kulutukseen sitten kolmantena tärkeänä tekijänä, niin en usko lainkaan, että mitkään tekniset ratkaisut tulevat koskaan auttamaan asiaa, jos hillittämään kulutukseen ei puututa. Että vaikka kuinka tulee uusia teknisiä ratkaisuja, kulutus kasvaa aina vaan, niin kyllä se jollain tavalla energiaa vaatii ja ehkäpä fossiilisia polttoaineita ei niin paljon kuluteta, mutta monet muut vaikutukset voivat olla sitten paljon vakavampia. Niin mä tuossa äsken maininnut, kun mä tätä nykyistä elämääni puoleeni, niin ammattitausta tähän asiaan, että mä olen kylläkin jo eläkkeellä, mutta olen vielä Helsingin yliopistossa dosenttina, ekologisen ympäristösuojelun dosentti, ja mun päätutkimusopiskala on ilmastonmuutos. Niin mä esitänkin tässä ilmastonmuutoksen torjunnassa pitää saada strateginen muutos, kolme päätehtävää, jotka ei tietenkään vähennä kaikkien muiden toimenpiteiden merkitystä, kyllä niissäkin tietenkin täytyy edetä, mutta ellei lopeteta sotia, ellei lopeteta valtavaa sota-aseiden varustelua, ellei lopeteta hillitöntä kulutusta, niin ei tulla merkittävästi etenemään. Ja näitä mä yritän tässä sitten muutamilla luvuilla ja esimerkkejä perustella ja aloitan sodista. Vähän pitempää taustaa, sillä sotilaallisen toiminnan päästöt eivät koskaan ole kuulleet neuvottelujen piiriin, ja tästä tehtiin päätös jo Kioton sopimusneuvottelussa 1997, jolloin sitä asiaa yritettiin nostaa esille, mutta USA kieltäytyi kaikista sopimuksista,
ellei heitä vapauteta sotilaisten toimintojen osalta kasvihuonekaasujen mittaamisesta. Päätettiin, että vapautetaan ja sen myöhemmin oli kaikki muutkin maat vapautettu siitä. Ja Kööpenhaminassa 2009 yritettiin uudelleen nostaa eräiden osanottajien taholta tämä agendalle, mutta ei siihen puututtu sielläkään, eikä ole myöskään myöhemmin puututtu. Siis kaikki sotilaalliset toiminnan, ei sitä sotien, vaan kaikenlaisten sotaharjoitusten, aseiden valmistuksen, räjähteiden valmistuksen, ne ovat kaikki ilmastonmuutoksen osalta kansainvälisen kontrollin ulkopuolella. Onko ne nyt sitten niin vähäisiä, että niitä ei tarvitse kontrolloida eikä mittailla, niin asianlaita ei ole lainkaan niin yksittäisistä instituutioista päästölähteitä. Se tuottaa hiilidioksidista 5% maapallon yksittäisistä instituutioista päästölähteitä. Se tuottaa hiilidioksidista 5% maapallon kaikista hiilidioksidipäästöistä ja paljon muita ilmansaasteita, valtava määrä kaikenlaista, joihin nyt en tässä aio puuttua. Mutta ne eivät sisälly mihinkään kansainvälisiin tilastoihin. Nyt kannattaa kuvaus. Niin, miten se voi olla noin valtava tuo USA:n päästöt, niin ensinnäkin se koko maapallon käsittävä sota-arsenaali, mikä niillä on, niin se on todella valtava. Minulla on tässä viralliset tilastot vuodelta 2003, jonka jälkeen tämä sotavallan saaristo on kasvanut paljon. Silloin USA omisti virallisesti 702 sotilastukikohtaa. Muissa maissa on 130 maassa ja omilla alueillaan 6000 sotilastukikohtaa. Ja tällä hetkellä USA:n ulkomaisten sotilastukikohtien määrä on yli 800. Ja ne ei ole mitään pieniä mökkikyliä ne sotilastukikohdat, sillä niissä on töissä 500 000 ihmistä, joka jo sinänsä kertoo, että aika paljon siellä kaikenlaista toimintaa harjoitetaan. Niissä on 50 000 rakennusta ja tämän imperialistien koko maapallolle ulottuvan sotilasvallan tukikilareita on myöskin 38 valtavan suurta ilma- ja merivoimien tukialusta, jotka siellä on ympäri maapalloa kaikilla merillä. Ja niistä otan tässä yhden esimerkin, minkälaisia päästöjä näillä tämmöisillä sota-aluksilla on. Niin tässä on kaksi esimerkkiä. Esimerkkiä voisi luotella hyvinkin paljon, mutta nyt tullaan siihen, että kuinka paljon nämä kuluttavat polttoainetta, nämä sotakalustot. Ja kun ne kuluttavat fossiilisia polttoaineita, niin vastaavasti ne tuottaa tietenkin hiilidioksidia. Tällainen B-52-pommikone, se kuluttaa normaalin lennossa melkein 2000 litraa jokainen minuutti. Ja kun se tunnin lentää, niin se kuluttaa 12 500 litraa. Niin, tässä juuri tuollaisen B-52-pommikoneiden käytännön polttoainekulutuksesta esimerkki. Afganistanin sodan aikana, jota myönnetään vähän, että Diego Garciasta Intian valtamereltä, kun ne pommittajat matkasivat noin lähes 9000 kilometriä edestakaisin, niin siinä lennettiin yli 12 tuntia. Ja kun niissä on 8 suihkumoottoria ja ne polttavat jokainen tunti sen 12 500 litraa, niin 10 koneen laivue yhden yön aikana kulutti melkein 2 000 000 litraa polttoainetta. Yhden yön aikana yhden laivueen pommituslento. Se on yksi ainut yö. Ja kun ajatellaan, kuinka paljon tätä toimintaa on viimeiset vuodet ollut, niin siitä kohta kertyy valtava luku. Tällainen lentotukialus, se kuluttaa lähes 20 000 litraa tunnissa ja päivän aikana 378 000 litraa.
Ja kun se kulkee mantereelta toiselle ja edestakaisin ja milloin mihinkin, ja niitä on 38 kappaletta, niin siitä nähdään, että pelkästään nämä lentotukialukset tuottavat hirveän määrän hiilidioksidia ja ilmaston lämpenemiseen vaikuttavat suuresti. Mitä itse sotiin tulee, niin niistä on hyvin vaikea saada tietoja, koska ne ovat salaisia, mutta varsin hyvän selvityksen Irakin sodan vaikutuksesta ilmaston lämpenemiseen ovat tehneet jo vuonna 2008, jolloin se sota oli vielä vähän kesken, niin Nick Rice, Steve Kretzmann, ja tästä olen poiminut muutamia lukuja. Kuitenkin muistutan aluksi siitä, että mistä sodassa viime kädessä on kysymys. Siinä oli vuoteen 2000 mennessä Irakin sodassa kuollut yli 1 000 000 ihmistä. Pakolaisiksi oli jo silloin joutunut lähtemään noin 4 000 000 ihmistä. Silloin niitä ei vielä Suomeen tullut. Ja sodan aiheuttamat taloudelliset ja kulttuurialueen menetykset sekä ympäristötuhot ovat olleet mittaamattoman suuret. Mutta pysytään nyt tässä päivän teemasta hiilidioksidin päästöistä, mitä nuo äskeiset tutkijat ovat saaneet selville. Irakin sodan hiilidioksidin päästöt yksistään olivat suuremmat kuin Suomen kaikki hiilidioksidin päästöt 3 vuoden aikana. Me saamme täällä säästellä aika paljon, että me pystymme kompensoimaan tämän, minkä tuo tuhokoneisto sai aikaan. Ja maapallolla oli 139 maata, joiden koko maan vuotuiset hiilidioksidin päästöt olivat pienemmät kuin Irakin sodan aikana. Ja näistä arvioista sitten kuuntuvat tietenkin, että ne aseiden ja ammusten valmistelu, siihen on käytetty valtava määrä energiaa, se on tuottanut valtava määrä hiilidioksidia. Ne ei sisälly näihin lukuihin. No kaiken kaikkiaan se on todettava, että nämä sotien hiilidioksidin päästöt eivät muodosta ratkaisevaa osaa kaikkien maiden kasvihuonekaasupäästöistä, mutta vielä järkyttävämpi minusta tämä tilanne näyttää, kun ruvetaan tarkastelemaan, mitä niillä varoilla saataisiin aikaan, mitä sotiin on käytetty, ja myöskin asevarusteluun, mitä niillä saataisiin esimerkiksi ilmastonmuutoksen torjunnassa. Tämä edelleen sitä Ricen ja Kretzmannin tutkimuksesta. Vuonna 2006 USA käytti Irakin sotaan enemmän rahaa, enemmän rahaa kuin koko maailma uusiutuvien energiamuotojen kaikkiin investointeihin. Pelkästään USA siihen sotaan. Ja Pentagonin sotilasbudjetti kaiken kaikkiaan sen sodan intensiivisen vaiheen aikana nousi noin 600 miljardin dollariin. Luvut ovat niin suuria, että vaikea on aina hahmottaa, miten summa tuo oikein on. Mutta tällä summalla olisi voitu rakentaa 9000 tuulivoimapuistoa ja kustakin niissä olisi 50 megawatin kapasiteetti. Ja tämä tuulivoimapuistomäärä, sillä voitaisiin vähentää fossiilisten polttoaineiden käyttöä niin, että hiilidioksidipäästöt vähenisivät 1 000 000 000 tonnia vuodessa, joka on 15 kertaa enemmän kuin Suomen kaikki hiilidioksidipäästöt. Siis tuulivoimaan investoimalla olisi todella mittava vähennys, mittava parannus ilmastonmuutoksen torjunnassa saatu aikaan. No sitten on vielä hurjempia lukuja, joita tuo kansainvälinen energiajärjestö IEA tuotti Kööpenhaminan ilmastokonferenssille vuonna 2009. Ja itsekin suhtaudun vähän kriittisesti näihin lukuihin, mutta onhan se aika laajasti arvossa pidetty instituutio tuo kansainvälinen energiajärjestö. Ne tekivät laskelman, että 20 vuoden aikana, siis tänä ajanjaksona, pitäisi investoida
10 500 miljardia dollaria, jotta voitaisiin estää tämä ilmakehän lämpeneminen 2 asteen. Tarvittaisiin 10 500 miljardin dollarin investointi. Mutta samalla IEA laski, että säästettäisiin polttoainekustannuksissa 8 600 miljardia dollaria. Ja tässä nyt pikkusen jätetään eräitä tekijöitä huomioimatta ja siksi suhtaudun kriittisesti näihin. Että nettokustannukset, siis näiden summien välinen ero, olisi noin 2000 miljardia dollaria. No, tätä lukua minä nyt käytän, vaikka olen jo sanonut, että ei siinä nyt hirveän varmasti kannata luottaa. Käytän, kun mä vertaan tähän toiseen lukuun, nimittäin kun tuossa äsken esitettiin ja laajastikin, näkyy sellainen luku, että Irakin sota maksoi USA:lle 600 miljardia dollaria, niin se on, siinä on kysymys, paljonko Pentagonille oli budjetoitu sitä. Mutta tässä on laskelma, joka kertoo, että Irakin sota, sitä maksetaan vielä 10 vuosia eteenpäin, kuten kohta osoitan, se tulee maksamaan USA:lle 5 kertaa enemmän kuin mitä silloin itse sotimiseen kului, eli 3000 miljardia dollaria. Ja nämä luvut löytyvät kirjasta The $3 Trillion War, jonka ovat kirjoittaneet Joseph Stiglitz ja Linda Vilmes. Siis tämä 3000 miljardia dollaria, se on siis suurempi summa kuin äsken se, mitä olisi tarvittu se 2000 miljardia dollaria. Ja tämähän ei ole mitään tahansa kynäniekkoja. Stiglitz on viime aikoina Suomessa ja Euroopassa kun laajasti tunnetuksi monipuolisesti arvostettuna talousasiantuntijana. Hän on taloustieteen nobelisti ja entinen Maailmanpankin pääekonomisti. Ja Linda Vilmes puolestaan on Harvardin yliopiston professori. Ja jos tätä vähän yhdeltä osin yritän avata, mistä tämä viisinkertaistuminen johtuu, niin kaksinkertaistuminen, eli toiset 600 miljardia dollaria suurin piirtein semmoinen summa, kertyy niin monina vuosikymmeninä, mitä koutuu sotainvaliidista. Heidän terveydenhoidosta, heidän kuntoutuksesta ja siitä, että heidän työpanoksensa puuttuu. Siitä kertyy vuosikymmenen mittaan valtava summa, jos ajatellaan nyt, vaikka Suomessa tämä ei ole mikään arvostelu kyseistä toimintaa kohtaan, mutta meillä on yli 70 vuotta sitten päätynyt sota, jotka invalidia vieläkin on olemassa. Niin kyllä niiden vuosikymmenen aikana on juuri näin yhteiskunta joutunut satsaamaan kuntoutukseen, terveydenhoitoon ja työpanoksen puuttumiseen lisäksi menetyksiä. Että tällaiset on niin kuin odotettavissa olevat kustannukset kaiken kaikkiaan tästä sodasta. No entäpä sitten tämä toinen pääteema, aseiden varustelu. Tässä mä käytän vähän tätä Lester Brownin raporttia, hän on maailman tunnetuntia globaalien ympäristöongelmien asiantuntijoissa ja kirjoittajia. Hän laitannut tässä teoksessaan YK näitä millennium-tavoitteita, siis vuosituhat tavoitteita, jotka kesti 15 vuotta, siis päättyy tänä vuonna, mistä on ollut tänä vuonna ympärä puhettakin. Ja silloin YK arvioi, että pahimpien maailmanlaajuisten ympäristöongelmien torjuminen maksaisi noin 115 miljardia dollaria vuodessa, jos verrataan äskeiseen, se oli 20 vuoden aikana 2000 miljardia dollaria, niin tällä kertaa 20 menee sinne väliin 2000 miljardia dollaria. Siinä on muutkin kuin ilmastonmuutos. Ja lisäksi panostukset kehitysmaiden kipeimpien sosiaalisten ongelmien vähentämiseen maksaisivat 77 miljardia dollaria. Ja nuo kaksi yhteensä tekevät 190 miljardia dollaria. Pahimmat maailmalla ympäristöongelmat ja kehitysmaiden sosiaaliset ongelmat. Ja tämä Brown sitten vertaa sitä sotilasmenoihin. Se on neljäs osa USA:n sotilasmenoista vuositasolla
joka silloin oli puolet maailman kaikista sotilasmenoista, siis 8 maapallon kaikkien maiden sotilasmenoista. Ja nyt viimeistään, niin kun mennään tähän Suomen tilanteeseen, niin nyt viimeistään voitte ehkä ajatella, kun mä tämmöisiä lukuja olen tässä selvitellyt, että mitenkä hirvittävän suuttunut mä olen siihen, että tuota, maailmassa voidaan elää näin. Muka torjutaan ilmastonmuutosta, vuosikymmenet jauhetaan eikä edetä mihinkään. Ja tämmöistä voidaan tehdä kaiken aikaa, eikä millään tavalla siihen puututa. Sotiin asevarustamiin. Se on minusta todella hirvittävä valheellista sellainen politiikka ja tuota, olisi korkea aika ruveta tekemään muutos tässä asiassa. Ja sitten mennään tähän joukkovoimatematiikkaan ja kun tällä SSS-hallituksella on näitä kärkihankkeita ollut, niin voisi ehkä sanoa, että on niillä sitten myöskin Keihään kärkihanke, jonka Timo Soini julisti jo ennen vaaleja. Hän sanoi, että ainoa varma sektori, jolle ainakin tullaan antamaan lisää rahaa, kun muilta leikataan, on armeija. Ja armeija ja asevarustelu ovatkin nyt tämän hallituksen Keihään kärkihanke. Tässä on aluksi nämä kaksi ylintä lukua ovat valtion tulo- ja menoarviosta suoria kopioituja lukuja sotilasmenoista. Ja Suomen menot ensi vuodelle on budjetoitu melkein 3 miljardia euroa. Ja nyt jos ruvetaan katselemaan, mitä milläkin leikkauksella nyt sitten tuota niin, köyhiä kuritetaan, niin tästä voisi ruveta katsomaan, että eikö tosiaankaan tältä sektorilta voida mitään ottaa. Budjetissa puolustusmateriaalihankinnat nousevat nyt melkein 600 miljoonaan euroon ja niissä on lisäystä viime vuoteen 42%. Että näin varmaan se oli se, että ainakin jotain tulee lisää. Mutta sitten ei ole tämän hallituksen vaan jo edeltäviä hallitusten aikanaan kehitelty valtavat lisäaseiden hankinnat. Tämä hävittäjäkalustojen kaluston tuota hankinta arviot pyörivät tällä hetkellä 5-10 miljardissa eurossa. Ja sitten on tehty laskelmia siitä, että elinkaarensa aikana niihin joudutaan satsamaan paljon lisää rahaa niin, että siihen tulee 20-30 miljardia euroa lisää. Ja nyt jos lasketaan nämä summat nyt yhteen ja ajateltaisiin, että se olisi yhtenä vuonna ne rahoitettava, niin se on semmoinen puolet Suomen valtion vuosibudjetista, mikä menisi pelkästään näihin koneissa ja niiden käyttöön ja ylläpitoon ja päivittämiseen ja kaikkeen muuhun. Lisäksi merivoimilla on uusien alusten hankintaa, 1 miljardin euron investointi tilauksessa ja paljon muita asevarusteluhankkeita on vireillä. Kun USA:ssa protestoitiin, että we can't feed the poor, but we can fund the war, niin meillä Suomessa ei voida köyhien asemaa parantaa, mutta me voimme vaan rahoittaa asevarusta. Sitten meillä on tähän hillitön kulutus. Ja tässä minusta on hyvä nyt muistaa paitsi se, mitä tällä hetkellä on tapahtumassa, lisätään valtavasti niiden kulutusvaroista, joille ei ole ennestään miellyttämät. Niin ottaa pikkusen myöskin lähihistoriaa, nähdään, että miten paljon sitä on tehty viimeisen runsaan 20 vuoden aikana. Ja katsotaan kuitenkin ensin globaalilta tasolta tämä tilanne. Rikkain prosentti maailmassa omistaa jo yli puolet maailman varallisuudesta. Ja 3 rikkaimman henkilön omaisuus on enemmän kuin 600 miljoonan asukkaan bruttokansantuote yhteensä vähiten kehittyneissä maissa.
kun toisaalta lähes 3 miljardia ihmistä elää alle 2 eurolla päivässä. Ja mitä täällä on tekemistä ilmastonmuutoksen kanssa, niin kaikkein rikkain väestön osa kuluttaa energiaa per henkilö tuhansia kertoja enemmän kuin köyhät. Ja kun energiakulutus on ylihuomaisesta valtaosaltaan peräisin fossiilista polttoaineista ja niistä taas tulee hiilidioksidia, niin se on melko suorassa suhteessa muuhun kulutukseen. Niin että 500 miljoonaa rikkaita ihmistä tuottavat puolet kaikista fossiilista polttoaineiden päästöistä. Jos kaikki tuottaisivat yhtä paljon kuin nämä rikkaat, niin päästöt olisivat siis 3-kertaiset tällä hetkellä. Jos tästä otetaan vaikkapa 50 miljoonaa rikkaita ja niiden kulutus ja sitten kaikille tulisi sama, niin siitä tulisi huikea määrä. Niin että ellei tähän puoleen mitenkään puututa ja kaivata, paitsi tehdään päin vastata, eli luoda aina vaan lisää kulutusmahdollisuuksia, niin ei sillä ole mitään uskottavuutta mutta minusta tällä nykyisellä ilmastopolitiikalla. Siitä muun muassa tunnettu Kemp on aikanaan julkaisi raportin, jossa hän tarkastelee tätä asiaa hyvin mielenkiintoiselta kannalta. Kirjassa on How the Rich Are Destroying the Earth. Ja hän vierittää tässä syyn tuhon trendissä globaalille yläluokalle. Mutta hän aivan oikein ei perusta tätä teesiä siihen, että heidän yhteenlaskettu kulutuksensa olisi niin valtavaa, koska ei se 1% ihmisistä toki pysty niin mielettömästi kuluttamaan, vaan siinä se vaan tämmöinen ketjureaktio. Ennen kaikkea heidän valta- ja kulutuskeskeinen elämänmalli on sellainen, että muut yhteiskuntakerrostumat yrittävät jäljitellä sitä. Ja kyllä kulutusmäärät kasvavat ketjussa läpi koko yhteiskunnan maapallolle kuuluisen seurauksen. Ja tässä meillä suomalaisetkin on paljon itsekriittistä tarkasteluaikaa. Niin, siitä, mitenkä näiden rikkaiden kulutusmahdollisuuksia on viimeisen 20 vuoden aikana lisätty, niin ratkaiseva käänne tehtiin vuonna 1993. Ja tässä on Aatos Erkon virallisia verotilastoista poimittuja lukuja. Hänen tulossa silloin oli 500 000 euroa ja veroaste oli huikea 72%. Joten nettoa sitä, että ei tämän päivän lukemana näyttäisi niin hirveästi kertyvän. Mutta vuonna 2007 hänen tulossa oli jo 20 000 000 euroa ja veroaste oli 28%. Ja nettoa kertyi 14 miljoonaa. Ja mä kohta sellaista, miten tämä temppu sitten tuolla eduskunnan tasolla tehtiin. Verohyöty oli siis 44% oli hänen verotuksensa kereytynyt. Ja pelkästään verotuksella hänen kulutusmahdollisuuksia lisättiin 8,5 miljoonaa euroa vuodessa. Mutta se on, tämä verouudistuksen vaikutus oli sellainen, että tämä lukukaan ei olisi läheskään niin suuri, ellei sitä verouudistusta olisi tehty. Nimittäin ennen tuota vuotta 1993 ansiotulot ja pääomatulot laskettiin yhteen. Veroprogressi oli korkea muutenkin, mutta kun ne laskettiin yhteen, niin se veroprogressio saattoi nousta noin huikeasti 72%. Ja tämä on tietenkin selvää, että tämä pidätteli yrityksiä maksamatta kovin suuria osinkoja ja kovin suuria palkkoja, koska valtaosa sitä yrityksen maksamista, rikkaille johtajille maksamista ja osakkaille maksamista rahoista valtio otti itselleen. Niin ei ollut mitään mielekkyyttä hirveästi niitä lisätä, mutta kun tämä pidäke poistettiin tällä verouudistuksella, omaisuusvero oli silloin 25% silloin aluksi, mitä se on noussut ja edelleen nousee. Poistettiin tämä pidäke, niin silloin alkoi tämä valtava verosuunnittelu, joka on siis peite sanan nimelle veronkierto. Että ruvettiin ansiotuloja pistämään pääomatuloksi, koska niistä meni vain 25%,
Ja osinkoja kannatti ruveta maksamaan valtavasti, kun tuota, niitä ei enää verotettu näin raskaasti. Tämä on kaikkein suurin ympäristörikos mun mielestä. Tämä on kaikkein suurin ympäristörikos, mitä Suomen historiassa on tehty. Rikos siinä mielessä, että niillä, joilla ennestään oli valtava kulutus, niille annettiin mielettömästi lisää mahdollista kuluttaa. Mutta tätä ei niin kuin meidän media eikä eliitti eikä mitkään puolueetkaan oikeastaan vielä etes, että se on todella iso ympäristörikos. Ei etes vihreät puhu tästä koskaan mitään. Ei ainakaan Vinkola kyllä puhuu, mutta Vinkola on taas erityisesti. Niin, tässä tosiaan kerrotaan tuo, mikä mä äsken jo sanoin, että eriytettiin ansioverot ja pääomaverot ja tuota niin, se johti hillittömään osinkotulojen lisääntymiseen. Ja tässä näkyy nämä vuodet, tuossa kohti on näkyvä vuosi 1993. Siitä lähtee osinkot nousemaan. Sitä ennen ne pysyy melko valtiollisella tasolla ja siitä ne lähti nousemaan, kun niiden verotus irrotettiin tällä tavalla. Ja Suomen pääomien verotus on reilusti alle EU:n keskitason. Jos se korottaisi EU:n keskitasolle, niin valtiolle kertyisi 5,5 miljardia vuodessa lisää pääomaverotuloa. Nyt on 1% veronkorotus kyllä tulossa, että sen verran kai tämä hallitus kuitenkin tätä korjaa. Mutta samalla se antaa uudet, erittäin suuret mahdollisuudet tälle veronkierrolle. Ja se menee nyt sitten sinne harmaan talouden puolelle tämä ohjelma. Ensinnäkin SSS-hallitus ajaa harmaan talouden torjuntaohjelmaa alas. Sieltä poistuu noin 100 tuota niin, verotarkastajaa harmaan talouden ohjelmasta, vaikka on osoitettu, että keskimäärin kukin verotarkastaja tuottaa 2 kertaa enemmän valtiolle tuloja kuin mitä palkkaukselle rahaa. Mutta nyt tuota niin, ajetaan alas tätä harmaan talouden torjuntaohjelmaa, mutta lisäksi samalla mahdollistetaan pörssiomistusten piilottaminen hallintarekistereihin ulkomaille. Tämä hallintarekisteri, mä en ole mikään talousasiantuntija, mutta sen verran olen sitten saanut lukea, että siinä voidaan ketjuttaa ne omistukset sinne hallintarekisteriin niin, että se alkuperäinen omistus ei se saada peitettyä. Ja tuota, verottaja, kaikki asiaan liittyvät tuota, niin viranomaiset, poliisi mukaan luettuna sanovat, että tämä johtaa rikollisen toiminnan, harmaan talouden ja siihen liittyvän rikollisen toiminnan lisääntymiseen. Sen seurauksena Suomi tulee menettämään 300-600 miljoonaa euroa vuodessa. Siis riskit veronkiertoon, sisäpiirikauppoihin ja rahanpesuun lisääntyvät, kun ne pystytään keituttamaan ja piilottamaan. Tässä sitten vielä lopuksi joukkovoiman haasteet ilmastopolitiikalle, josta voidaan keskustella. Mun esitys ei sisältä pakolaiskysymystä kyllä ollenkaan, mutta toki siinäkin voidaan keskustella. On hillittävä yleisöntä kulutusta kiristämällä tuntuvasti pääomien ja korkeiden palkkojen verotusta. Mennään takaisin siihen suuntaan, mistä F3 lähdettiin aivan väärään suuntaan. Ja Suomesta on tehtävä rauhanpolitiikan maa irti NATO-yhteistyöstä, myöskin EU:n sotilaallisesta yhteistyöstä ja karsitaan rajusti armeijan määrärahoja. Suomi on kaunis ja hyvä maa, mutta eliitti rohmua sitä itselleen ja saattaa kansan ahdinkoon. Ja eliitin ahne rappi uhkaa koko maapalloa niin, että tämä meno on minusta todella rappiokapitalismiksi sitä voidaan luonnehtia ja ilmastonmuutos on yksi sen pahimpia seurauksia ja se haastaa koko meidän sivilisaation tervehdyttämiseen.
mutta siihen tarvitaan strategian muutos, jotta ilmastonmuutos saadaan torjuttua.